No niin, nyt ajattelin tässä ihan kotitalo nyt vähän esitellä niinku tästä. Tässä on tosiaan meidän etupiha ja tälleen näin, ja nyt lähdetään kiertämään talo ympäri, niin näkyy vähän millainen talo kotitalo meikäläisillä on, ja aurinko siellä paistaa ja on vähän vähitellen laskussa, että hienon näköistä josta on, että siinä on naapurin taloa vähän aikaa siinä kuvasin, ja jopas nyt kun meinaan kengät upota tuohon lumeen, kun on vähän sellaista. Sellainen lämpötila on sellainen, että tää nyt meinaa vähänkin jalat uppos, niin. Mutta eihän siinä. Ja nyt me saavutan tonne, tässä on meidän takapihan, niin tossa on tommonen kiva pien polku tässä näin, ja siinä on tommonen kiikku nytten. Tossa on ollut kaksi keinua ennen tuota, että vai olikohan se kolme keinua, jommin kummin, mutta ennen tosiaan on ollut kaksi kiikkua tossa, että siellä kuuluu taustalla hälytysajoneuvon ääni, ja se näkyy olevan ambulanssi, että semmoista, ja ajattelin tosiaan nyt kuvata tästä, kun on vielä valoisaa jonkun aikaa, että semmoista, ja lipputanko on siinä. Siinä on tommonen hieno kuusipuu näkyy, ja aurinko näkyy sieltä. Sieltä näkyy aurinko ja semmoista. Tämmönen pieni lenkki tässä pihassa nyt teen, ja nyt pitää olla varuilla, ettei lennä, koska tässä voi olla vähän liukasta, niin sen takia nyt tämä kävelyvauhti niin vähän hidastui tässä portaissa, että minä lennä. No niin, siitähän minä selvisin hyvin. Semmosta. Nyt saavutaan taas tänne etupihalle, etupihan puolelle, että siinä on autotalli tosiaan. Jotkin YouTuben katsojat siellä YouTubessa ovat nähneet jo autotallin, ja tuossa tosiaan peräkärri ihan lumen peitossa, että semmoista. Ja hieno sininen taivas on, ja siellä se aurinko on, että pahoittelut jos toistan tätä, mutta hieno maisema on, ja aurinko laskee vähitellen, mutta nyt ei tässä enää tämän kummempaa kuin, että voisin varmaan vähän kuvata tuolta sisältä kuvata, että mitä siellä oikein on. Siinä on auto, Almera tosiaan siinä taustalla näkyy, ja siinä on ruohonleikkuri, ja siinä on muuten meikäläisen pyörä tämä, missä on tämä vihreä tämä tanko, niin se on meikäläisen pyörä. No niin, siinä on hiihtomonojat ja luistimet ynnä muut, mutta niitä nyt monoja, luistimia en ole nyt vähän aikaa käyttänyt, kun en ole luistellut oikein paljon, että sitten voisin vielä esitellä tämän. Tässä on meidän puuvarasto. Semmosta. Tämmöstä näin, niin että tämmönen pien hieno tällainen, mutta nyt ei varmaan tässä enää tämän kummempaa kuin, että jatketaan harjoituksia.